100 metriä, mutta sitä ennen tästä mennään miesten keihäs paikalle. Tuomas Laaksonen, Turun Urheiluliiton oma mies. Ja lähteepä hyvän näköisesti keihäs tämän nuoren miehen kädestä ja päälle 80 metriin. Miehen oma ennätys tältä kaudelta 75-21. Ja nyt saadaan jälleen tähän kovaan suomalaiskeihäsperheeseen uusi iso karju mukaan tämän heiton myötä. 75-21 siis tällä kaudella aiempi ennätys. Ja katsokaas tuota 81-73.